Carpenterissa mullakin tällä kertaa elokuva nimeltä Escape from L.A., joka ilmestyy vuonna 1996, ja kyllä, tämä on jatko-osa John Carpenterin klassikolle Escape from New York, joka ilmestyi sitten 15 vuotta aikaisemmin, eli vuonna 1981. Tässä elokuvassa Snake Plissken, tai pitäisikö sanoa Snake Pilsner, palaa ruutuun, eli Kurt Russell uusii roolinsa. Ja tosiaan Snake Plissken on jälleen kerran saatu kiinni, ja jälleen kerran sitä ollaan viemässä uuteen kuritushuoneeseen. Ja tällä kertaa meidän tarinamme sijoittuukin 2000-luvulle, missä Amerikan Yhdysvallat on sitten muuttunut tässä vielä entistä enemmän tämmöiseksi fasistiseksi poliisivaltioksi. Ja meillä on presidentti, joka on tämmönen uskonnollinen hihhuli. Ja tämä presidentti on kieltänyt kaikki USAssa. Ei tupakointia, ei kiroilua, ei seksiä ennen avioliittoa, ei punaista lihaa, ei roskaruokaa, ei mitään. Mutta sitten on tapahtunut myös niin, että on maanjäristys iskenyt tonne Los Angelesin tienoille, ja se on irrottanut koko niin kuin Los Angelesin ja osan muutakin Kaliforniaa sitten omaksi saarekseen, johon sitten Yhdysvaltain hallitus on alkanut sitten dumppaamaan sitten tätä epähaluttua yhteiskunnan pohjasakkaa, rikolliset, muslimit, kaikki tyypit, jotka eivät niinku pidä tämän presidentin uusista säännöistä. Ja sinnehän sitten meidän tarinamme sankaria veijarin nimeltä Snake Plissken ollaan sitten kuljettamassa. Mutta uskokaa tai älkää, historia toistuu nimittäin. Presidentin tämmönen kapinallinen tytär sitten on ollut Air Force Oneissa, vai oliko se Air Force joku näistä, ja se on kaapannut tämmösen huippusalaisen aseen Damocles, mikä on tämmönen EMP ase tuolla avaruuden kiertoradalla, että sitä kun käyttää, niin lähtee kohdistetusti lähtee kokonaan niin kuin virrat pois tietyltä osalta maapalloa. Ja tää presidentin tytär, en muista nyt hän nimensä enkä tätä näyttelijän nimeä, mutta sen muistaa, että tämä sama muidu esitti myös People Under the Stairs -elokuvassa sitä talon tytärtä sitten. Niin, hän saa sitten kaapattua sitten tämän Damoclesin tämmöisen niinku koordinaatisto-ohjauskapselin, ja jostain syystä tämmöistä laitetta ei voida mitenkään resetoida eikä estää sen käyttöä, vaan se on nyt tosi kyseessä, nimittäin tämä tytär on poistunut pelastuskapselilla lentokoneesta ja sitten tietysti niinku joutunut sitten Los Angelesiin hurjien rikollisten ja pohjasakan armoille, ja myös sitten tämmöisen meksikolaisen vähän tämmöisen Fidel Castro-tyylisen niin kapinajohtaja sitten niin kuin siipaksi on mennyt sitten, ja tällä onkin sitten suuria suunnitelmia. No sitten Snake Plissken sitten houkutellaan hommaan mukaan, tai lähes oikeastaan niin kuin pakotetaan, että sille pistetään taas virus, että sillä on 24 tuntia aikaa selvitä sieltä, että palauttaa se boksi takaisin. Ja mä en tiedä miksi se aikaraja siinä on, koska niinku tässä ei ollut mitään semmoista, että on niinku joku meetingi päällä tai mitä. No sinne se lähtee sitten Los Angelesiin ja tapaa kaiken näköisiä tyyppejä tässä matkan varrella. Meillä on tää taksikuski, ei ollut taksikuski, vaan Steve Buscemin esittämä tämmönen Hollywood-karttamies, ja sitten meillä on myös Peter Fondan esittämä surffariäijä, Valerina Golinon esittämä 5 minuutin vierailija muija. Itse Bruce Campbell nähdään tässä myös tämmöisessä häiriintyneenä plastiikkakirurgityyppinä. Ja mitäs muuta? Pamela Grier näyttelee tämmöistä transvestiitti rosvojohtajaa siinä sitten, joo. Siis tää juoni on lähes yksi yhteen kuin Pako New Yorkista, siis herra jästäs, että siis tää on ihan tarina on ihan suoraan otettu siitä, ja myös kaikki hahmot on ihan suoraan otettu siitä. Pienin twiikkauksin kyllä, että niinku siis Siis mä oon aina luullut, että tää on ollut joku tämmönen, tiiäksä, Carpenterin ja Kurt Russellin tämmönen niinku vanity-projekti, että ne on niinku käytännössä niinku omasta pussistaan maksanut tän elokuvan, että ne on saanut tehtyä, palata tähän Snake Plissken hahmoon sitten, mutta itse asiassa ei ookaan. Siis tää oli 10 vuotta tuotannossa tää elokuva, ja siis niinku tää oli ison budjetin, tää on varmaan Carpenterin isoimpia budjetteja, miten se on ikinä päässyt työskentelemään, ja niinku vois kuvitella, että 10 vuotta tuotantoa ja 50 miljoonaa rahaa kun on opetettu, ne olisi edes voinut keksiä niinku uudenlaisen tarinan tähän, mutta ei, tää on lähes tulkoon beat for beat kopio niin kuin ensimmäisestä
huomattavasti paremmasta elokuvasta. Tässä ei ole minkäännäköistä hajuakaan siitä tyylistä, mikä tekee siis Pako New Yorkista klassikkoelokuva. Neo-noir, synkän, hienon toimintaelokuvan klassikon. Tässä ei ole mitään siitä. Tässä on vähän niinku menty sellainen kieliposkessa meiningillä. Niinku, lisätty kaikkea niinku crazyä tapahtumaa ja hahmoa tällainen niinku over the top hommaa. Vittu naurettavia kohtauksia oikeesti. Vittu se, siis yhdessä kohtauksessa vittu Snake Plissken pelaa koripalloa ja tekee niinku mitä 2 pisteen heitolla 10 pistettä jossain tyyliin mahdottomassa ajassa. Niinku, ei vittu, oikeesti niinku ihan vittun tyhmä idea. Ja sitten myöskin se vittu, siis kaikki, jotka on nähnyt tämän elokuvan, varmaan on sitä samaa mieltä, että niinku, tässä on ihan helvetin huonot tehosteet. Tässä on ihan vitun feikin näköisiä tämmöisiä niinku helikopterilaitteita ja niinku, siis kaikki on paskasti tehty. Ei, siis sen takia mä oon luullut, että on ollut vitun pienellä budjetilla, että ne ei ole saanut, tiedätkö, tehtyä yksinkertaisesti parempi. Mutta ei, $50 miljoonaa. Mä olisin voinut vaikka vannoa, että tää on tehty $5 miljoonaa. Tiedätkö, että niinku, hyvä, että on saanut cateringissä vitun pari kaljaa otettua siellä niinku, sitten kuvausten jälkeen. Mutta niinku 50 miljoonaa. Ja siis niinku tää, siis oi vittu. Sitten tää oli ihan helvetin paskan näköinen tää kohtaus, missä ne niinku riippuliitää siellä lopussa. Ihan vitun perseestä. Mutta siis ehkä niinku se, mikä tästä mullakin on aina eniten jäänyt mieleen. Mä oon nähnyt muutaman kerran elämässäni tää elokuva. Siinä on mulla Blu-ray, tässä on mulla 4K. Sekin piti hommata. Niin on nähnyt monta kertaa ja ainoa mitä mä muistan tästä yleensä on se vitun surffauskohtaus. Siis se on niin paskan näköinen oikeesti. Tää surffauskohtaus, missä Snake Plissken surffaa Peter Fondan kanssa ja Steve Buscemi ajaa siinä avoautolla. Siis herran jumala, toi on niinku huonon näköinen erikoistehosta. Ihan vitun naurettavaa niinku oikeesti. Bruce Campbell tosiaan on hukattu siinä 5 minuutin roolissa. Ihan turha rooli. Vittu, toi Pamela Grier, se on niinku vanhat Snake Plisskenin äijä, niinku semmonen ryöstökaveri, ja se on muuttanut itteensä Pamela Grierin näköisesti. Mutta sen ääni jostain syystä on sellainen keinoteko se möreen kuulonen, että se ei sovi yhtään siihen. Vittu, Steve Buscemi, niinku, se nähtiin 90-luvulla niinku monessa leffassa tällainen, mun tulee ekana Desperado mieleen, vähän tämmönen koominen niinku semmonen sankariapuri. Se on vähän niinku semmonen typecastetty näihin ja tässäkin elokuvassa se on just sen tyylinen roolihahmo ja siis se niinku paikkaa vähän niinku mikä näytteli toi Ernst Borgnine näytteli siinä sitä taksikuskia, niin tässä se vähän niinku paikkaa sitä hahmoa tässä elokuvassa. Tosiaan budjetti oli $50 miljoonaa. Tää tienasi lippuluukulla ainoastaan $25 miljoonaa. 90-luku ei mennyt todellakaan Carpenterilla ihan nappiin, nimittäin siis se oli floppi ja flopin perä oli Näkymättömän miehen muisto, mutta hirveä floppi. Sitten oli In the Mouth of Madness, kaikki tuli aika lailla niin tasoihin. Ja sitten myös toi Vampires tuli varmaan aika lailla tasoihin. Village of the Dam oli kans floppi. Ja tämä on varmaan yksi Carpenterin uran suurimpia floppeja. Ja siis ei syyttä. Varmasti niin kuin elokuvissa kävijät siihenkin aikaan on varmasti huomannut nämä yhtäläisyydet siihen ensimmäiseen. Ja kuinka niin kuin laiska ja löysä elokuva tää on niinku, ihan oikeesti. No okei, no Kurt Russell on aina positiivinen asia tässä elokuvassa. Hän on edelleen badass Snake Plisskeninä ja vetää turpaa tällä. Mutta sä koko ajan toivot, että kattoisinpa mä sitä ensimmäistä elokuvaa. Kattoisinpa mä parempaa elokuvaa, missä on Snake Plissken. Ja ikään kuin niinku tästä hahmosta ja tästä maailmasta ei saisi mitään muuta kuin hiilikopio niinku ensimmäisestä elokuvasta. Mun mielestä olisi hieno idea, niinku vaikka Return of Snake Plissken, teksä, että Snake Plissken tekee jotain ihan muuta kuin pakenee jostain niinku kuuluisasta kaupungista. Vittu Snake Plissken vaikka niinku paskalla istuu satana ja lukee lehteen, niinku sekin olisi varmasti parempi kuin tää. Ja kaiken huipuksi vielä niinku John Carpenter oli miettinyt, että tästä tulee tämmönen hieno Escape franchise, niin tämän jälkeen piti tulla Escape from Earth, mikä olisi sitten ilmeisesti vienyt Snake Plisskenin maata kiertävälle radalle ja sitten sitä kautta uusiin seikkailuihin, mutta tämä hirveä floppaus kyllä oli kyllä semmoinen kuolin isku sitten näille suunnitelmille ja eikä sen koomin kyllä Snake Plissskeniäkään kankailla nähty kyllä. Ei kannata katsoa Escape from LA:ta, mä en todellakaan suosittele sitä. Ei tää nyt Carpenterin paskin oo, kyllä varmasti Ghost of Mars on vielä paskempi, tai
Ward. Mutta kyllä tää niinku aika lailla siellä häntä päässä on niinku, siis vittu oikeesti. No jos nyt täytyy vielä jotain tästä sanoa tästä 4K Ultra HD:stä, niin kuvanlaatu tässä oli ihan siedettävä, ihan ok ja näin. Ja se mun täytyy sanoa vielä, että Kurt Russellin lisäksi alkutekstit tässä elokuvassa on tosi mukaansa tempaavat, siis tulee sillä laserilla piirrettyä niitä nimiä tälleen. Ja siinä soi semmonen kohtalaisen ihan hyvä versio tästä niin kuin Snake, siis tosta Escape from New Yorkin tunnusbiisistä, mutta vähän niin kuin tämmöisellä niin kuin rock'n'roll versiona. Siihen oikeastaan mun positiiviset asiat niin kuin jääkin sitten tästä elokuvasta. 1 tähti, ei yhtään sen enempää. 1 tähti, niin kuin vittu. Ei vaan pysty antaa enempää kyllä. Ei vittu, eikä vittu. En tiedä, en mä tiedä, jaksanko mä enää ikinä katsoa tätä uudestaan. Niin siis, herran jumala, toivottavasti mun ei tarvi enää ikinä missään yhteydessä palata enää tän sakelin elokuvan pariin. Vittu, ei. Mutta joo, siinä oli kaikki tältä kertaa. Kiitoksia, että jaksoit katsoa tänne asti. Paina tykkää, jos tykkäät Kuukauden Carpenterista. Paina tykkää, jos tykkäät, että mä katselen näitä huonoimpiakin filmejä kyllä. Ja hei, nyt menehän katsomaan tämä video, joka kertoo vähän ehkä paremmasta elokuvasta kuin Escape from LA. Hei, ei mitään. Videospace kuittaa ja kiittää. Se on moro tältä erää.